Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja mä halusin nopsaan kommentoida Nalle Valrusin miljoona seikkailuja Luxemburgissa tai pikemminkin ehkä sitä, että minkälaisella intohimolla suomalainen vasemmisto suhtautuu ää, Björn Walrusista kirjoitettuihin artikkeleihin ja kaikkea oikeastaan, mitä Nalle koskaan on sanonut tai tulee sanomaan. Eikä poikkeus ollut tämä Ylen MOTn skandaaliuutinenkaan, ja, ja sanon skandaaliuutinen siksi, että tässä on hyvin selkeästi valikoitu ää, skandaalimaisia asioita, mutta tuota, MOT siis ää, paljasti, että ää, Nalle on sijoittanut Luxemburgin 140 miljoonaa euroa, ja ja osa niistä rahoista myös pikavippi -yhtiö. Ja se mikä tästä uutisesta tekee skandaali on se, että ää, et tässä halutaan tässä otsikossa ja ingressissä ää, korostaa sitä, että Luxemburg on veroparatiisi ja Nalle ottaa pikavippi -bisnekseen. Totta kai todellisuudessa 140 miljoonaa euroa, kun sijoitetaan, niin sitä rahaa menee muuallekin kuin pikavippi mutta koska suomalaiset reagoivat hyvin allergisesti sanoihin veroparatiisi ja, ja pikavippi-yhtiö, niin tämä on totta kai Ylen toimitukselta hyvin tarkoituksellista, että miksi näitä sanoja on tässä valittu korostaa ja, ja miksi ne nostettiin esiin. Tietysti se, mitä Ingressissä ja otsikossa ei... Äh, sanottu on se, että tässä jutussa mainittujen suomalaisten toimintaan Luxemburgissa ei Ylen MOT-toimituksen tietojen mukaan liity epäilyjä väärinkäytöksistä. Eli tämä oli siis piilotettu tänne leipätekstiin. osan tässä otsikossa voinut lukea esimerkiksi, että Björn Walrusin äh, sijoituksissa Luxemburgiin ei mitään huomautettavaa tai ei epäillä väärinkäytöksiä. Mutta se ei jos tietenkään nostanut minkäänlaista kohua aikaiseksi, joten valittiin puhua pikavipisneksestä ja veroparatiisesta. Ja ai että se resonoikin vasemmistossa. Ja kyllähän tämä tiettiin Ammouten toimituksessa, se oli aivan selvää. Esimerkiksi Vasemmistoliiton kansanedustaja ja ex-puheenjohtaja Paavo Arhimäki loihe kyselemään, että tai, tai toteamaan, että ja, Nalle sijoittaa veroparaatisin kautta pikavipipisneksen, joka on lähes ryöstöä kaikkien heikoimmilta ja ää, toteaa, että varus esiintyy isänmallisena ja samaan aikaan välttelee veroja voitoista, joita raapii köyhiltä. No ää, syvennytään näihin kahteen asiaan ensin. Lähes ryöstöä kaikkien heikoimmilta raapii köyhiltä. Ää, No ok, kyllä pikavippibisneksen moraalisuutta voi mun puolesta ihan huoletta ja, ja perustellustikin kyseenalaista, mutta jos ajatellaan ihan sitä, että mistä vasemmistoliitto saa esimerkiksi omaa vaalirahoitusta, eli ammattiyhdistysliike, joka kerää verottomia osinkoja esimerkiksi asuntosijoitusyhtiö VVOsta entisestä Kojaamosta, joka taas saa suurimman osan rahoistaan nimenomaan köyhiltä ja vähäosaisilta, niin, niin tuota, voidaan kysellä, että et pitäisiköhän arhimmaa ensin putsata nämä omaan puolueensa äh, tuota, kaapit luurangoista. Tosiasia kuitenkin on se, että rahan on yhdenlainen yhteiskunnallinen bisnes ja, ja tuota, poliitikot on heitä, jotka säätelee reunaehtoja. reonaehtoja. Äh, poliitikot kuten Arhimmäkin äh, eduskunnassa lainsäätäjänä. No sitten et, et, väitteeseen, että valruus esiintyy isänmallisena ja saman aikaan välttelee veroja, niin tota, tämä on tätä tota vasemmiston uusi kieltä, jota yritetään nimenomaan AY-liikkeen ja, ja myös vasemmistopuolueiden ä, toimesta ä, ujuttaa puhekieleen, Eli siitä huolimatta, että valruus ei ole kiertänyt veroja eikä jättänyt veroja maksamatta eikä toiminut laittomasti, mikä siis tuossa yleen jutussakin todetaan, niin silti vasemmisto haluaa... Ää, verosuunnittelun ja, ja tota, sanotaan, että vähemmän, vähemmällä verokuormalla ää, elämisen, niin leimata jotenkin moraalittomaksi ja laivastaseksi verojen välttelyksi. Todellisuudessa Nallehan ei välttele yhtään sen enempää veroja kuin kukaan muukaan meistä. Ei kukaan meistä maksa yhtään sen enempää veroja mistään tuotteesta, mistä ei ole pakko maksaa enempää veroja. Ja sama homma koskee myös tietysti <coughs> pääomasijoittajia ja kaikkea sijoitustoimintaa. On aivan järkevää ja kansantaloudellisesti erittäin hyödyllistä, että, että tuota, yksityisomaisuuden äh, haltijat niin maksaa mahdollisimman vähän veroja ja, ja käyttää niitä tuota, keinoja, joita heille, heille lain puitteissa äh, on tuota, verojen minimoimiseksi suotu. Näin on esimerkiksi toiminut myös Paavo Arhimäki itse. Hän nimittäin erittäin tulosena itse on tuota, asunut pieniä keskitulosille tarkoitetussa äh, korkotuetussa ara-asunnossa. Näiden ara tietysti tarkoitus on mennä niille köyhille ja pienitulosille, joilla ei ole varaa ostaa asuntoa esimerkiksi Kallin, Kallin, tuota, asuntokannan pääkaupunkiseudulta, mutta Paavo kuittaisi itselleen hyvä tulosena, tai jatkoi asumista hyvätulosena tämmöisessä ara-asunnossa ja sitten kehtaa muita moraalisoida siitä, että muut ei maksa enempää, enempää tuota, veroja, kun heidän on pakko. Tämä on tietysti täysin kaksinais, kaksinaismoraalia ja, ja tuota, Paavo tämän varmasti itsekin tietää. Mutta ehkä mielenkiintoisempi asia on se, että äh, kun Paavo kysyy, että onko tämä se henkilö, jonka ohjata yhteiskunnan pyörittämisen esitellään suurissa ja näyttävissä haastattelussa tasaisesti muutaman kerran vuodessa. Äh, samaa laulua lauloi laulo, äh, Vasemmistoliiton kansanedustaja Mai Kivelä, joka kysyy, että voidaanko sopia, ettei kysytä tältä enää näkemyksiä siitä, mikä on Suomen parhaaksi ja samoin Vasemmistoliiton toimistolta. Aprikoitiin, että ehkäpä tämä olisi se hetki, kun aletaan kuunnella uusia asiantuntijoita ja parempia visioita. Tämä liittyy jälleen kerran tähän, tähän tuota, uuteen kieleen ja, ja siihen, minkälaista todellisuutta median kautta yritetään luoda. Eihän Nallea kiinnosta silmän vertaa, että et, tuota, tehdäänkö hänestä henkilöhaastatteluita vai ei. Hän on Set for Life. Hän omistaa melkein miljardin edestä assetteja ei hän tarvitse yleen haastatteluja tai mi minkään muunkaan lehden haastatteluja mihinkään, mutta vasemmisto ja poliitikot tarvitsee. Ja vasemmistolle on ollut aivan hirvittävä arvovalta tappio, että Björn Walrusin kaltainen markkinaliberaali oikeistolainen menestynyt ihminen on päässyt kertoon, että miten Suom julkisuudessa miten Suomen asioita pitäisi hoitaa. Ja, ja jos Björn Malrus saataisiin jollain tavalla työnnettyä ulos ö, lehtien sivuilta, niin se olisi hirvittävä arvovaltavoitto vasemmistolle. Ja sitä vasemmisto just yrittää, koska jos Nalle tippuu, tippuu tuota journalistien... Ö, tai journalistisesta kierrosta niin sanoakseni, niin tilalle on varmaankin esiteltävissä sitten heitä, jotka, jotka tuota, esittää pääomaan veroennosta verotusten korottamista, lisää tulontasauksia, progressiivista verotusta ja omaisuuskattoa ja kaikkia muita tämmöisiä niinku huruajatuksia, joita vasemmistoliitosta säännöllisesti ja vasemmistopuolueesta säännöllisesti tulee. Ja tämä on se pointti, miksi vasemmisto yrittää nyt saada journalistit ää, pelkäämään, pelkäämään Nalle Valruusin haastattelua, jotta niitä haastatteluja ei enää tehtäisi, jotta ne mielipiteet Suomen kehittämisestä pitäisi kysyä joltakulta muulta poliittisesti, tietysti vasemmistoliiton ja vasemmistopuolueiden mielestä sopivammalta ihmiseltä. Sen takia näitä tämmöisiä kysymyksiä aina, aina vasemmistosta kysellään, ja mä toivon, että journalistit ei, ei taivu tähän henkiseen painostamiseen, koska... Nalle on oikeastaan ainoita, ainoita niin menesty- tai semmoisia siis järkeviä talous- ja markkinaliberaaleja, joita säännöllisesti haastatellaan. Totta kai on monia muitakin, mutta, mutta Nalle haastatellaan säännöllisesti. Ja jos Nalle työnnetään mediakentältä ulos, niin, niin eihän meillä ole paljon muuta kuin demareita ja, ja tuota, vasemmistoliittolaisia, sosialisteja sitten näitä asioita, kommentoimassa. Mutta äh, kun kysytään, että onko tämä se, onko Nalle se henkilö, jolta asiaa pitäisi kysyä, niin mun mielestä on, aivan selkeästi. Esimerkiksi viime vuonna, äh, viime vuoden alussa Nalle äh, sanoi ykkösaamossa, että metsäteollisuus sulkee Suomessa ja muutama paperikone, jos AY-liikkeen vaatimuksia suostutaan, ja silloin puhuttiin lakkoilusta ja työtaistelusta ja kaikesta muusta. Metsäjohtajat on varoittanut äh, johtavia poliitikkoja jo viime eduskuntavaaleja alla, että jos meininki ei muutu, niin täältä joudutaan ikävä kyllä lopettaa toimintoja. Äh, vasemmistohallitus ei tätä näitä varoituksia kuunnellut, ja kuinka sitten kävikään. UPM joutui sulkeen Kaipolan paperitehtaan, ja mä takaan, äh, 400 ihmistä saa kenkää, ja mä takaan, että että tuota, lisää on tulossa. Niin vähän tämä vasemmistohallitus on, on saanut aikaiseksi, että tuota, ihan takuun varmasti lisää paperiyksiköitä tullaan sulkemaan, myös muuta teollisuutta ja muita työpaikkoja. Ikävä kyllä lähtee äh, tuota, paremmin, äh, parempien liiketoimintaedellytysten maihin. Ja ikävä kyllä silloinkin tullaan taas vasemmistosta kyseleen, aivan niin kuin pääministeri kyseli, kaipolaan paperitetta sulkemisen aikaa, että pitääkö just nyt lopettaa ja miksi pitää lopettaa ja miksi suljetaan tehtaat. Just Just sen takia, että vasemmisto ei ymmärrä, että miten globaali markkina toimii, miten työnteon ja yrittämisen investoinnin kannustimet toimii. Ja just sen takia, koska vasemmisto, nämä ihmiset ei ymmärrä näitä liiketoimintaa, maailman niin just sen takia Björn Walrusin kaltaisia ihmisiä, talous- ja markkinaliberaaleja, pitäisi oikeasti kuunnella paljon enemmän ja niistä pitäisi, niiden mielipiteistä pitäisi kirjoittaa paljon enemmänkin ää, tuota, uutisartikkeleita ja jotta ei nyt menisi ihan vaan sen takia, tai niin tavallaan, että ette te joutuisi uskoa vaan mun sanaan, niin tässä esimerkiksi yritysten investointiaste EU-maissa. Pientä vertailua siitä, mitä, mitä, Suomessa tapahtuu ja mitä muissa maissa tapahtuu. Suomessa investointiaste on, on tuota, hälyttävän matala. Meillä tulee enemmän, enemmän poistoja kuin tänne loppujen lopuksi investoija. Ruotsissa ollaan melkein 10 prosenttiyksikköä Iso, paremmalla tasolla investointien suhteen. Samoin Itävalta, Belgia. EU-maiden keskiarvokin on tuota, nelisen prosenttiyksikköä korkeammalla kuin Suomen investointiaste. Ja me tiputtiin kelkasta silloin tuota, viime tuon finanssikriisin jälkeen, ja sen jälkeen on ollut pelkkää tuota, alaspäin näyttävää trendiä. Tämä asia, näiden asioiden, tämän takia Björn Valruus on yrittänyt herätellä suomalaisia. Et meillä kusee tämä hyvinvointiyhteiskuntaprojekti, jos, jos tämä tilanne, tätä ei saada muuttua. Sama ikävä tarina kertoo PKT-kehitys. Suomessa PKT-kehitys on jäämässä muista pohjoismaista jälkeen, on toki jäänyt jo pitkään, mutta jos verrataan esimerkiksi Norjan, Tanskan, Ruotsiin. Ja, ja tämä, Nämä erot tulee tuota, tulevina vuosina kasvaan, kun Suomen ää, talous ei toimi kunnolla, meidän työmarkkina ei toimi kunnolla ja, ja muualla lähdetään taas nousukauden vauhtiin ää, seuraavan vuoden tai, tai kahden tota, ää, kuluessa ja, ja Suomessa poljetaan edelleen paikallaan kymmenen, yli vuosikymmenen, menetetyn vuosikymmenen jälkeen. Sama homma Suomen työttömyysaste. Meillä on korkea työttömyysaste, meillä on huono tuottavuus, ää, BKT jää muista jälkeen, meille ei, ei investoida. Että vastauksena kysymykseen, että pitäisikö Nalle ja kuunnella, niin, niin kyllä pitäisi. Aivan pa merkittävästi paljon enemmän kuin Paavo Arhimäkeä, Maikki Veilää, Minja Koskelaa tai oikeastaan ketään muutakaan vasemmistopoliitikkoa, jotka ei, ei osaa niinku liiketalouden ja liike-elämän laaja-alaisuuksista tuon taivallista. Ja taas ollut vasemmistolle tämä Björnin tää, ja Nallen tämä... Tota, äh, niin kuin investoiminen ja tämä uutinen siitä, että Nalle investoi muualle kuin Suomeen, niin tämä olisi voinut olla semmoinen herätys. Olisi voinut herätä vasemmisto reflektoimaan pikkusen, että miksi Nalle on vienyt koko omaisuutensa Ruottiin tai investoinut 140 miljoonaa euroa, euroa tuota Luxemburgiin. Tässä olisi ollut mahdollisuus nähdä metsäpuilta, mutta kun ei, niin ei. Tämä on niin kuin tuntuu, että mistään rautalangasta eikä ratakiskosta ei saa väännettyä, väännettyä, suomalaiselle vasemmistolle, että me hävitään tämä hyvinvointiyhteiskunta, jos me ei saada Suomea kannattavaksi investointikohteeksi. Ja sen sijaan, että, että, että kauhistellaan jotain pikavippiyhtiötä tai Luxemburgia, niin pitäisi keskittyä siihen, että me tehdään Suomesta paljon parempi kohde äh, kansainvälisille investoijille. Nallen kaltaisille rikkaille ihmisille tulla asua, elää täällä, investoida tänne institutionaalisille sijoittajille, äh, isoille pääomasijoittajille. Sillä tavalla me saadaan tämä hyvinvointiyhteiskunta piettyä jollain tavalla jaloilla. Mutta jos me ei tehdä niitä rakennemuutoksia, saada työllisyyttä nousua, investointeja nousu, BKT, ostovoimaa niin edespäin, niin sitten meidän, meidän kohtalo on olla auringonlaskun hyvinvointiyhteiskunta. Ja mun mielestä jokaisen vasemmistolaisenkin niin kannattaisi tällaisten uutisten kohdalla niin pikkusen miettiä, mennä vähän itteensä, että mitä on tullut tehty. No mutta ei mulla tällä kertaa tämä enempää. Tota, me palataan ensi kerralla asialle. Muistakaa jättää peukut kommentit kyllä, että tiedätte, että kahtellaan. Se so, on moro.